lapset. Joulupukki täällä tällä kertaa. Ja ajattelin, että pelataan Overwatchia. Oho, tää onkin vähän muuttunut. Joo, testataan tätä. Näyttää olevan näinkin suosittu peli, kun... jos sinne joskus pääsis. Nyt on aika eskimainen vallankumoukselle. Oi, täällä on joulu! Joulumuori! Kyllä pukki tykkää. No niin. Ei pukki painakaan vääränä. Kaikki menee siellä. Nyt pukki saa lunta. Nopeasti. Get down, son! Ai, olet liian. Olet 100 vuotta liian aika saastaakseen joulupukkia lumipallosotaan. Niillä on 2 jäljellä. Meitä on 4. Jotkut voivat miettiä, että miksi minä käytän Mr. Jeppu Jeppu Jee tuota nimeäni. No, me joskus käytimme yhteisesti tätä tiliäni. Niin eihän sitä nimeä sitten päässyt vaihtamaan. Niin en haluaisi olla minkäänlaisissa tekemisissä hänen kanssaan. Mutta kyllä nyt pukki haluu pelata. Siellä se on! Ei! Ei! Soitaan 1-1! Pukki tarvitsee lunta! Ei! Ei! Alkulämmittely! Aatelkaapas lapset! Pukki testaa ihan ekaa kertaa tätä, niin aika hyvin vedinet. Ei siinä mitä. No tosi kiva oli, kuka olikaan. Siellä! Ei, huti meni. Niin nopee. Ota vittu! Ei, no lumipallot lentää ihan huonosti. Kyllä minun aikaan, niin sai tehty hyviä lumipalloja. Hyi! Joo, tänne ei ole mitään. Tule, mistä kaikki on täällä? Ei! Jee! Ota siitä, Larsi, niin et saa lahjaa nyt, kun pelasit niin huonosti. Puppia vastaan pitää ottaa tosissaan, muuten ei puto mitään. Ai, Sveg Funhaista paska! Anteeksi, jos pukki vaan kiroilee, mutta kyllä pukki vaatii tämmöistä. Miss kaikki muut on? Totta kai pukin tyhmiin tulee nämä vähän huonommat lapset. Oi, eikä mennä pelaa tavallista peliä. Tää on vähän kakka, vai mitä?